Antonen. Heinonen häntä vastassa. Löytää hienosti Crockettin aika tyhjästä tilasta. Sinne on aivan yksin jää. Jay Crockett tuossa tilanteessa hakee itse. Crockett ottaa tuon ohi menneen heiton. Levipallon itselleen. 3,5 minuuttia pelattu. Nyt menee sitten Smith-Nurin ja se avaa tilaa Dolenkille pelata Crockettille. Ja Crockett nostaa kaksi. Crockettilla käyttö. Skinner. Crockett kääntää ympäri sisään. Vaikeahko heitto, mutta yliasia kello se jäljellä, joten Karhu Basket varmasti pellailee tämän kellon loppu ja sitten vasta ratkaisua tehdään. Jay Crockett, 3 pistettä ja 39-15, terveenä, mutta tasaisen vauhdin taulukolla. Kaukiainen pelaa ulos, sieltä lähtee jatkumoa tuolle, mihin Karhu Basket jäi. Tästä nopealla juoksulla se toteutuisikin. Boom! Jay Crockett! Ja kyllä se alle 13 minuuttiin tuli. 12 minuuttia 50. Antonen löytää korin alta Crockettin ja Crockett pumppaa. Aukeaiden kulmaan kulmakolki Jonesilta pitkäksi painuu, mutta loistavasti tulee Jay Crockett. Nyt siis tänään ensimmäiset minuutit pudotuspeleissä urallaan. Loistavasti pelataan jälleen Jay Crockettille ja Jay Crockett. Korpihila ja McPherson, Heinonen pitkänen siinä vierailijoiden viisikko. Kaukiainen, joka tarjoilee siihen Crockettille. Ovat sitten yhdessä pistesaldoa tähän iltaan. 28 nyt kasassa. Ja jälleen on Dolent sitten hoitamassa hyökkäyspään levarin, vai meneekö se Skinnerille ulos. Kantonen. Jay Crockett, kolmonen, Connett. Oh, se näyttää.